Hubblen avaruusteleskoopilla jättiläisplaneetta Jupiteria havainneet tähtitieteilijät julkistivat tänään erittäin kiinnostavia kuvia ja videon siitä, miltä tuo aurinkokuntamme suurin planeetta, kaasujättiläinen Jupiter, oikein näyttää näinä aikoina. Tällaiselta. Vanha tuttu Jupiter, komean näköinen planeetta, kaikkine eri värineen ja eri vöineen. Vyöt ovat luonnollisestikin kaasukehän yläosassa olevien pilvien pintoja, jotka me näemme silmin, ja niiden värit johtuvat yksinkertaisesti siitä, että siellä olevat aineet, kuten esimerkiksi ammoniakki, metaani, vesihöyry ja myös piiyhdisteet, näyttävät eri värisiltä ja eri kaltaisilta eri lämpötiloissa ja eri paineissa. Vaaleammat alueet ovat matalapaineita, tummemmat alueet ovat korkeapaineita. Siellä täällä näkyy pyörremyrskyjä, ja niistä suurin on Jupiterin suuri punainen pilkku. Punainen pilkku on valtavan kokoinen pyörremyrsky, jonka sisälle maapallo mahtuisi noin vain. Se on ollut näkyvissä niin kauan, kun Jupiterista on tehty havaintoja, mutta viime aikoina pilkku on ollut kuitenkin pienenemässä. Kutistumisvauhti on kiihtynyt viime aikoina, kunnes nyt se näyttää jälleen hidastuneen. Toinen kiinnostava piirre punaisessa pilkussa on sen väri. Se on tullut selvästi haaleammaksi. Miksi? Emme tiedä. Ja vielä, kun katsoo oikein tarkasti tätä myrskyn keskustaa, myrskyn silmää, niin sinne on ilmestynyt kaksi tällaista haituvaa, ikään kuin puolaa. Ja nekin ovat toistaiseksi pieni arvoitus. On jännä nähdä, mihin se tästä kehittyy. Joka tapauksessa myrsky pyörii vähän samaan tapaan kuin tähän saakka koko ajan. Kerran 10 tunnissa kaasu pyörähtää sen ympäri ja tuulen nopeus sen sisällä on jopa 540 kilometriä tunnissa, eli aika haipakkaa. Kenties kiinnostavinta näissä uusissa kuvissa on kuitenkin tuo jännittävä aaltokuvio, joka on havaittavissa 2 päivän tasaajan pohjoispuolella olevan vyön välissä. Vastaavanlainen aaltokuvio havaittiin jo vuonna 1977, kun Voyager 2-niminen luotain lensi Jupiterin ohitse ja lähetti sieltä kuvia. Silloin sitä luultiin itse asiassa kuvausvirheeksi, mutta jälkikäteen tajuttiin, että kyseessä on oikea ilmiö, eikä sitä ole havaittu sen jälkeen, ennen kuin nyt sitä voidaan seurata lähes reaaliajassa. Ja kyse on todennäköisesti vähän samanlaisesta ilmiöstä kuin maapallolla, alueilla, missä pyörremyrskyt syntyvät. Siellä joskus on paikkoja, missä lämpötila laskee hyvin nopeasti lyhyen matkan kuluessa, samalla kun paine pysyy jotakuinkin samalla. Kenties tästä on kyse myös Jupiterissa. Itse syy näihin aaltokuvioihin on syvemmällä kaasukehässä, missä tapahtuu tätä mylläntymistä, kaasun mylläntymistä, ja se näyttäytyy sitten tällaisena aaltona noustessaan pilvikerroksen päälle. Todella kaunista. Aivan mahtavaa. Nämä havainnot, joita nyt on tehty Jupiterista, liittyvät itse asiassa Hubblen avaruusteleskoopilla tehtävänä olevaan havainto-ohjelmaan, missä tutkitaan Jupiterin lisäksi muiden kaasuplaneettojen kaasukehiä. Siis Jupiterin lisäksi Saturnus, Uranus ja Neptunus, niissä nämä ilmiöt eivät ole yhtä kauniita ja hehkeitä kuin Jupiterissa, mutta niitä silti on. Ja ideana ei ole suinkaan se, että vain ymmärtäisimme, mitä muualla aurinkokunnassa tapahtuu, vaan ottamalla oppia muista planeetoista pystymme ymmärtämään myös paremmin sitä, miten maapallo ja meidän oma kaasukehämme käyttäytyy. Näin.